Hyvää huomenta Espoo, hyvää huomenta Hybridiareena. Pidemmittä puheitta lasketaan estradille Espoon kaupungin edustajat. Meillähän on täällä aivan tuoretta verta, eli uusi kaupunginjohtaja Kai Mykkänen. Tervetuloa. Yli 50% startupeista, jotka yliopistolähtöisesti syntyy, on Espoon alueella syntyviä. Meillä on koko Euroopassa todella korkea patenttitiheys Espoossa. Suomessa ollaan siinä aivan ylivertaisia. Monia muitakin mittareita. Meitä taitaa olla 6 kuntaa Suomessa, joissa pienten määrä yleensäkään seuraavina vuosikymmeninä kasvaa ja kaikkialla muualla se voimakkaasti pienenee. Eli kasvumoottorina se meidän tärkein rooli niin teille kuin itse asiassa koko Suomelle on, että me ollaan tietyllä tavalla Suomen lapsitehdas. Näiden lukujen valossa. Tervetuloa Joana Roterus. Ei ole yhtä aikaisempaa talouskriisiä, joka voitaisiin pysäyttää niin, että pidetään yksi lehdistötilaisuus. Koronakriisi ei voinut lopettaa niin, että pidetään yksi lehdistötilaisuus. Finanssikriisi ei voinut lopettaa niin, että pidetään yksi lehdistötilaisuus. Näiden 33 vuoden aikana tämä nykyinen epävarmuus ja markkinaturbulenssi on kolmanneksi pahin. Eli vaan koronakriisin pahin sukellus silloin maaliskuussa 2020 ja finanssikriisissä 2008 ylittää tämän nykyisen tilanteen. Ja tämä on niin kuin aivan ennennäkemätöntä. Taloustieteilijän näkemys on se, että vapaakauppa on järkevää yksipuolisestikin, että jos me asetetaan omia vastatulleja Yhdysvalloille, niin se iskee meihin ja haittaa meitä. Toki se haittaa Yhdysvaltojakin, mutta miksi me halutaan, niin kuin Milton Friedmanilla oli sanonta, että sä oot 3 jantterin kanssa soutuveneellä merellä ja yksi rupeaa ampua reikiä siihen veneeseen, niin haluatko ottaa oman revolveri esiin ja ampua myös lisää reikiä siihen veneeseen, että se ei aina ole niin kuin kovin kannattavaa, mutta tässä on tämä neuvottelustrategia, että jos me pystytään niillä vastatulleilla laskemaan ne Trumpin tullit, niin silloin se on järkevää, mutta se on sitten, onko tässä neuvotteluyhteyttä mahdollisuuksia, ja jos on, niin sitten mä sanoisin, että kannattaa iskeä vyön alle, että sitten mennään niin kuin Trumpia lähellä oleviin tahoihin ja punaisiin osavaltioihin niin sanotusti. Kun se näkymä tuonne 20-30 vuoden päähän tiivistetään myös kansainvälisesti, niin se perusnäkymä on se, että kasvun kaava on jollakin tavalla hukassa kansainvälisesti. Teollisuusmaissa ehkä paria poikkeusta lukuun ottamatta on pääsääntöisesti näkymä sellainen, että sellaista talouskasvua kuin 1900-luvulla sotien jälkeen totuttiin näkemään ei juurikaan ole tiedossa, ellei tapahdu jotain merkittävää paradigmaattista muutosta. Ja me ollaan tietysti rakennettu myöskin yhteiskunta aika pitkälle sellaiseksi, että se edellyttäisi talouskasvua, jotta tämä meidän järjestelmä pysyisi kasassa. Me olemme jollakin tavalla kadottaneet sellaisen kasvun kaavan, joka näissä verrokkimaissa ehkä Saksaa lukuun ottamatta, mutta Ruotsissa ja Tanskassa on löytynyt. Selitys ei ole se, että meidän vientimarkkina olisi ollut erityisen heikko. Me ollaan menetetty markkinaosuutta viennissä, ja se viennin markkinaosuuden menetys ei ole johtunut hintakilpailukyvyn heikkoudesta, vaan se on johtunut siitä, että meidän tavarat eivät reaaliselta kilpailukyvyltään ole ollut kilpailukykyisiä. Eli ihan omista lähtökohdista johtuvaa on tämä Suomen heikko menestys. Ja kun sitä sitten raaputetaan, niin tietenkin aika paljon joudutaan tekemään yleistyksiä, mutta ehkä se johtopäätös tästä kaikesta on se, että me olemme Suomessa jääneet jälkeen elinkeinorakenteen muutoksessa verrattuna erityisesti Ruotsiin ja Tanskaan.
Pikkasen haastan ehkä aiempia puhujia siitä, että uskon, että kuitenkin se osaaminen on kaiken ydin. Suomalainen Nobel-palkittu Bengt Holmström sanoi eräässä puheenvuorossaan, että ei se niin mene, että innovaatiot tulee rahan luo, vaan vähän toisin sanoen, saman mitä Darwin sanoi, rahaa tulee innovaatioiden luo. Voisi sanoa niin, että uutta on tulossa. Tämä agentic-tekoäly on seuraava askel, joka meille tulee. Vähän riippuu ennusteesta. Sanotaan, että 1–3 vuoteen on aikajänne, jolloin meillä jokaisella on tällainen joko kokonaan tai osin automatisoitu ohjelmisto, joka ottaa vastaan tietoja ja tekee meidän puolesta automaattisesti dataan pohjautuvia valintoja ja tekevät, eivät pelkästään generoi, vaan tekevät meidän puolesta erilaisia temppuja. Eli Espoon yrittäjät on valinnut Espoon vuoden yrittäjäksi 2025 Go by Bike Finland Oyn perustajayrittäjät Heikki Tiittasen ja Tommi Ylisen. Olkaa hyvä Heikki ja Tommi, tulkaa tänne lavalle. On se hienoa, että ei tullut valittua autofirmaa vaikkapa tällä kertaa, että tää menee siististi näin. Näin ollen nyt Espoon yrittäjien kanssa on yhteistyössä päästy siihen, että tosiaan Heikki Tiittanen ja Tommi Ylönen erityisesti yrittäjinä on palkittu ansiokkaasta yritystoiminnasta tällä päivämäärällä siten, että teillä on kunnia kantaa Espoon vuoden yrittäjä 2025 titteliä koko Go by Bike Finland Oyn tiiminä. Olkaapa hyvä ja onneksi olkoon. Onneksi olkoon.